sieltä tuli 3-2 jatkoaikavoitto TPS vastaan pari kertaa takaa jo asemasta. Millainen matsi oli tänään joukkueelta? No joo, Tepsi tuli hyvin tänään ja alussa oltiin ehkä pikkusen jäljessä, vaikka saikin kaveri vähän tuurilla ensimmäisen maalin, mutta kaksi kertaa tasoihin jo ohi, niin pitää olla tyytyväinen, että päästiin tulemaan takaa ja voittaa, että se antaa taas itseluottamusta mennä. Millainen oma jalka on tuntunut? Nyt se on tuonne katsomaan ainakin näyttänyt, että se on parantunut tässä muutaman viime pelin aikana. No joo, kyllä se koko aika paranee. Kyllä että aina niin voitot antaa taas jalkoihin lisää virtaa ja onnistumisen ruokki, että nousujohtaisesti. Mutta kun joukkue pelaa hyvin, niin siinä on itsekin niin oma peli menee kanssa hyvin. Ja kuitenkin olet ollut tehopisteellä tässä 3 viime pelissä, niin ei se huono. No ihan, siinä on hyvät kaverit Hentu ja Noksu, niin pikkuhiljaa alkaa meidänkin kentän peli loksahtaa kohille. Varmaan pyritte pitää aika suoraviivaisen touhun. No joo, kyllä siinä on Noksu ja Hentu aika kovat kaverit laukkoon ja kumminkin silti hyvä rakentaa peliä. Että nopeat vastaiskuja ja suoria hyökkäyksiä, niin sieltä ne maalit tulee. Vähän katseita huomiseen. Tiedätkö, mikä joukko on vastassa? No joo, kyllä ikinä en ole kyseistä vastaan pelannut, että ihan hieno päästä ja hyvä mittari meidän joukkueelle nyt, että sarjanjohtaja tulee, niin missä sitten oikeasti mennään niin kuin verrattuna ihan liikan kärkiseuraa, että hieno koitos tulossa. Luuletko sä, että tuossa bussimatka aika lähtee muutama tekstarikavereille sinne päin huomisesta? Ei, no kyllä me pidetään pelit pelinä, että että katsotaan, ei kerrota meidän salaisuuksia. Sano jotain, mitä Jyppiä vastaan pitää lähteä pelaamaan? Sieltä tulee tosi kurinalainen ja hyvä joukkue vastaan huomioon. No Jyppihän pelaa itse asiassa aika samalla lailla, miten me pyritään pelaamaan. Että kyllä huomenna taas sitten ratkaisee se viime kädessä, että kumpi tekee sitten enemmän töitä. Että se varmaan vähän maallinen tiukka kamppailu ja työteko.